Elikkä me tehdään katkarapupastaa. 2 eri tausta. Meillä on perussipuli ja valkosipuli. We love garlic. Siis tässä mä en ole ikin käyttänyt tätä. Ja muistakaa laittaa tähän pastaa suolaa. Paljon suolaa. Otetaanko semmonen cheers? Cheers. Siis mulla on niin nälkä. The onions first. Ja sä et halua, että sun pasta on liian kypsä, koska kun sä laitat sen tuohon kastikkeeseen, niin se kypsyy se kastikkeen kanssa. Laita sun pastaveden tähän puuhaan. Kun se on kypsynyt, niin ota sun sipuli ja valkosipuli pois. Tässä on meidän baguettes. Nyt me maustaa meidän scrimp, paprikajauhetta, chilijauhetta, vähän suolaa, vähän vaan, koska tossa on paljon suolaa, mustapippuria. Tähän voita. Heität vaan sun shrimpit tänne. Jos sä haluat crispy shrimp, niin muista kuivaa sun katkaravut, et siinä ei ole yhtään vettä. Tulee semmoset räpeämmät reunukset. Nyt hyvältä. Eikö sä kääntää sun katkaravut? Muistakaa liikutella näitä, koska välillä pihdittiin tarpeeksi. Sä haluat, että tää saa semmosen tasaisen paiston. Nääkin laitat vaan eri pulhoon. Ja sit vielä kermaa. Sä voit käyttää ruokakermaa, sä voit käyttää kuohukermaa. Ja tietenkin riippuu susta, että kuin kermanen sä haluat sun pasta on. Ja mä käytin vaan yhtä. Ja tässä on kanaliemi. Tää on tämmönen mikä fondant? Fondi. Heität vaan fondi, whatever. Paina! Okei. Niin, ja eka sä haluat lisää sun sipulit, jotka me paistettiin alussa. Ja sitten noin samat mausteet, mitä me käytettiin tuohon katkarapuulle. Sitten sä haluat laittaa sun sitruunan. Ja varoit noit siemeniä, koska mä aina vahingossa syön niitä, se on oikeesti ihan hirveetä. Ei tarvitse laittaa kokonaan. Riippuu susta, jos sä haluat, että on zestiä. Sä voit käyttää raakaa basilikaa tai sit kuivattua basilikaa. Sitten sä vaan käärit tän näin. Okei. Nyt heität nää vaan tonne. Tää saa vähän semmoista Brazilian flavor. Mä en tiedä mitä toi tarkoittaa, it's not Brazilian, mut Brazilian, okei. Heitä sun pastat sinne. Oikeesti tää tuoksuu ihan sairaan hyvälle. Eli tän jälkeen sä haluat laittaa sun pastaveden, ei kaikkea. Lämmön vähän korkeammalle, about 7. Ja sit loppuvaiheessa you add your shrimp. Ja se syy, mistä kakkaripu laitetaan lopussa, että se ei kypsy liikaa. Tässä on the finished product. No. Tää näyttää ihan sairaan hyvältä. Okay, taste test.